Paatelaiselle nousee kortti tästä ylimääräisestä reagoinnista. Mika-Matti Paatelaiselle varoitus. Joka tapauksessa Suomen hyvä tilanne jälleen. Ja nyt tietysti täytyy jo sanoa, että kestäkää joukkue, kestäkää. Niin hienosti Suomi on tässä ottelussa taistellut. Ja mikä parasta, se on myöskin pystynyt tuomaan tilanteita. Siinä näette vielä Miksun laukauksen. Siinä lähtee turvetta aika paljon irti, mutta lähti siinä pallokin, meni tosin yli. Ja sitten keskialueella vielä Unkarin viimeiset roikinat, viimeiset pyristelyt. Ja suomalaiset taistelevat. Litmanen on siellä Kontusillaan kapteenin tavoin näyttämässä esimerkkiä. Mutta pilli on soinut. Jälleen vapaa potku Unkarille. Ja aika pahasta paikasta, tosin 40 metristä, mutta siitä huolimatta. 45,5 minuuttia on pelattu ja Unkarille vapaa potku. Kenties viimeinen erikoistilanne. Ja nyt täytyy sanoa, että olisi se kauhea, jos tästä Unkari tekisi tasoitusmaalin. Suomi tekee muurin aivan sinne 20 metrin tuntumaan. Ja siinä on Lipskei, siinä on Lörins juonimassa tilannetta. Ja siinä on myöskin Bela Illes ja Teuvo Moilanen asettaa muurin oikealle paikalleen. Unkarin viimeinen, kenties viimeinen tilanne. Laukaus 40 metristä, kimpoilee ja pomppii. Ja pomppii sillä tavalla, että vielä tulee neljäs kulmapotku Unkarille. Seitsemäs koko ottelussa. Ja nyt sitten peukut pystyy Suomen joukkueen puolesta. Kestääkö Suomen 1-0 johto vai tuleeko Unkari takaa? Ai. Hirveältä näyttää ja voi luoja paratkoon. 46,5 minuuttia ottelua pelattu ja Suomi menettää 1-0 johtonsa. 31 000 ihmistä stadionilla hiljenee täydellisesti. Ferenc Horvat liukuu pallon maaliin. Siinä ei Paatelainen pystynyt siivoamaan tilannetta. Siinä loistavasti pelastetaan maaliviivalta vielä tilanne, mutta ei auta. Paatelainen ei osu palloon, ei siihen osu kunnolla moni muukaan. Sitten pelastus maaliviivalta. Moilanen on edessä ja Moilasesta pallo kimpoaa maaliin. Ja niin vain on, että tämä vapaa potku ja sitä seurannut kulmapotku johti siihen, että Suomen unelma jatkokarsinnoista karjutuu tähän. Täytyy sanoa kyllä, että sanat eivät riitä kertomaan. Se on vähän kuin Pasi Kaunistolla, että miten voi olla mahdollista tämä, että tällaiseen tilanteeseen Suomi ajautuu. 47,5 minuuttia on pelattu. Vielä siellä Rissanen taistelee ja vielä Suomi saa vapaa potkun. Ja vielä tietysti pieni toivokipinä elää tässä, että päästäisiin tasoihin. Ja vielä yleisö nousee kerran kannustamaan Suomea. Liian lähellä on muuri, sitä näyttää myöskin Mahlio. Ja matalana tulee maalin edustalle. Vielä tulee paikka kääntää maalin edustalle. Takatolpalle tulee ja siellä on maalivahti Safari ja pystyy torjumaan. Ja siellä on armoton taistelu maalin edessä. Ja kyllä Zabolcs Safari ja Unkari saa kiittää tässä, että Unkari ottaa sen kakkospaikan tässä lohkossa. Mutta kyllä tämä niin sanattomaksi vetää, että huh. Ei tämä kyllä voi olla totta. Joka ikinen kerta tämä asia päättyy tällä tavalla. Ja tänä päivänä tämä Suomen joukkue olisi ansainnut aivan muunlaisen tuloksen kuin tällaisen tuloksen. Niin siinä käy. Yli 46 minuuttia pelattiin toista puoliaikaa, kun Unkari tasoitti ottelun. 62 peliminuutin kohdalla 1-0 Antti Sumiala. Ja sitten lähellä oli, ei voi mitään. Todettakoon, että teki maalin. Pallo kimposi Suomen maaliin Teuvo Moilasen ja Sami Mahlion kautta. Ja niin vain käy, että Suomen urakka MM-karsinassa päättyy tähän. Ja niin kuin Jukka sanoi, niin tämä on aivan uskomatonta kyllä, että näin käy. Mutta tietysti nieltävä se katkera kalkkio jälleen tälläkin kertaa. Unkari pelaa 1-1 tuloksella itsensä jatkokarsintoihin tämä lohkon kakkospaikalta ja jää odottamaan sitten, mikä joukkue sitä vastaan karsinnoissa tulee.